rahaa. 6 miljoonaa kolikkoa! Otit se koko pankin mukaan. No katoppas. Sä saatanan kuusipäinen targetti! Kävi mun kimppuun kun mä menin vilkaan! Minä menin out! Se homo runnaa pankkiin mun perään! Sit se opetaimeroi ja saatanan ettei se voi vitun attakkaa minua! Sit mä otan rahat päkkiä ja lähden ostaa sarkkiin! Sit se vittu tulee ja pystyy attakkaa minua! Mitä vittua! Konkkari, otit se koko pankkis mukaan, kun mulla lakastoi äsken. Ootteko mä ostaa sarkkiin? Tää vittua. Saatana kohta vittu kaatuu vittu koko vitun paskanen talo. Okei. Joilla kun menee elämässä oikeesti huonosti, niin vetää hirveet verset konkkari, kun kusee jotain virtuaalirahaa, niin se vetää kokikseen alle sekuntiin. Se vetää kokikseen Vittu nopeasti. vähän veden saatana!